Jätät taakse arjen vaivan, astut mukaan saarilaivan. Kohti Valamoa matka vie, tuttu monille on tämä tie. Kanssa pyhinvaeltajan löydät siellä rauhan majan. Turhaa kiire loputon, koet, vähän tarpeen on. Miten laajana laatokka aukeekaan, miten sykkii sen valtava syli. Miten rohkeina riutat nousevatkaan, rosohuipuin sen kuilujen yli. Ja riuttojen rinnalla vihertää sadat sorjat kukkivat pellot. Ja jostakin seljältä helkähtää pyhän saaren siunatut kellot. Nikolaus, pyhä suojelija merenkulkijain, skiitassaan rukoilee siunausta matkallain. Käy suojaan saaren sataman, aalloilta laajan laatokan. Vaik vesi velloo saarten kallioista rantaa, ei muutu muoto sen, vastuksen antaa. Niin säilyy suuri totuus paikallaan, ei ajan myrskyt pysty sitä murtamaan. Kaartuvat polulle pyhinvaeltajan, kattona riippuvat omenatarhat. Unohdat kulkija arkisen ajan, väistyvät mielestäs maalliset harhat. Oi luostarisä rauhan maja, taas porttejasi kolkuttaa niin uupuneena vaeltaja. Ja lohdutuksen rauhan saa. Minä menen sinun huoneeseesi, kumarran pyhään temppelisi päin. Siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Sineessä veen ja kuulossa taivaan, temppelin kultaisen kuvan mä näin. Taivasta kohti, kullassa hohti, kupolit ylväät, pyhimpään päin. Sininen, vihreä, kulta noissa loistaa katoissa kaaristoissa, taitavain kätten työtä ne on, muotojen kauneus rikkomaton. Bysantin sipulit ristipäiset mielen maasta ylentää, välkkyvät valossa kimmeljäiset, luoksemme taivaan välittää. Levottomuuden, tuskan paineen pois häätää täällä hiljaisuus. Pois murtuu työläs side aineen, on hengen yksin valtavuus. Ikumeeni Damaskin, kerran kaukaa saapui hän korkeimmalta kun sai tehtävän. Uuteen loistoon kaiken rakentaa, että ylistystä kansat maa munkkiveljein kanssa laulaa voi. Kellot luostarin kun kutsun soi. Господи, возмог Тебе, услыши меня.
Pieni on lukumme, Herra, rivimme taajentaos. Usein uupuvat kädet voimallas vahvistaos. Siunaa hengelläsi, minkä loi ihmiskäsi. Arvolliseksi tee. Asunto rauhan vali.
kuka on täällä? Hän tiennee kai mitä on jättänyt taaksi. Tiennee, yksinäisyys sai riittää hänelle asuntomaaksi. Siunaa ja varjele Herra, Valamo kaunoinen. Anna auringon paistaa ylitse saaren sen. Varjele myrsky öistä, suoja pahuuden töistä. Aurinkos paista anna, saarelle Valamoon. Jos jotakin annoin köyhyydestäni, se kaikki murtuu ja kaikki unhottuu. On sielusi puhtaus ainoa rikkauteni, ja katseesi valo päiväini siunaus. Ja katso, kun minua ei enää ole täällä, kun muistoni hauras aikaan uppoaa. Enkelit kutsuvat minua hellästi väsymättä, sillä liekkiä ei voi aika, ei kuolema sammuttaa. Syöverit syvät on Laatokan meren, laineet terävät, kuohut korkeat sen. Mutta uljas on ulappa uhmassaan, sen on Karjalan kohtalo kuohuissaan. Karut kalliot, rantajyrkänteet, kilvoittelijat suojaansa kätkeneet, uhmaavat aikaa katoavaa, suojaavat saarille saapuvaa. Ruusut ja syreenit tuoksuavat, lumpeiden kelluvat lehtilavat, Maarian heinä tuoksuiset kesäyöt, aaltojen huuhtomat kivikkovyöt. Tummat diapaasi kalliot sen, sileinä merestä kohoten, kuohujen keskellä välkkyvät. Valamo, kuvassas säilyvät. Kuin pyhinvaeltajat ennen nousevat portaita kirkkoon mennen, kulkijat maisen matkan tään, rauhaa holveista etsimään. Täältä rientää aatos kauas, kun näet poikainpolven varttuvan. Voit vanhus jättää heille matkasauas ja tietää uskon perinteesi jatkuvan. Getsemane, öljymäki, pyhät nimet paikan sen. Sielussansa munkki näki kilvoittelun yhteyden. Sama on nöyryys nyt ja aina. Herran eteen pääsi paina. Tapahtukoon tahtos sun, oi isä, eikä mun. On kuuliaisuus parempi kuin uhri, se munkkiveljen ohjenuora on. Teet ikonin tai korjaat heinää, saat yhtä arvokkaansa palkinnon. Kuuliaisuus palvelusi luostarille on otollinen uhri Jumalalle. Et kiinnittää saa sydäntäsi maalliseen, alati ajatukset olkoon taivaaseen. Työn kuluessa lukee veli veljelleen, jokainen pyhää sanaa kuuntelee.
yhdestä, tärkeimmästä vain sä huolta kanna. Sydämes puhtahana Jumalalle anna. Näin aaltoin kohinan kotirantahan, laulut rannattoman ulapan. Härskyt villin veen luodot lokkeineen, selkäin huikaisevain kimmelteen. Keinut mainingin rannan riuttoihin, kuikan itkun meren iltoihin. Viilee lauha lepolehto, himmee hauras hautarinne, karsikkoinen multakehto, niin kuin koti kutsut sinne. Täällä tyyntyy elon kumu, täällä on turva, tuonen syli. Pihlajitten pyhä humu soi kuin virsi kumpuin yli. Ken isän lapsi on, hän riemuitsee, kun iäisyyden portti aukenee. Alati seurattuaan karitsaa, nyt armon kerjäläinen kodin saa. Ja näkymätön on jo näkyvää, muu katoaa, vain taivaan autuus jää. Jos oli portti ahdas polkukaita, on yllämme nyt pyhäin silkkipaita. Nyt taakse jäävät rannat pyhän saaren. Kupolit ylvät kullan hohtoiset. Piirtyvät kuvat rakkaat taivaan kaaren. Ja rauha laskee